Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Konet saa pallon. Pakittaja löytää sen jälkeen Jussilan. Jussila vastaan Koivumäki ja Jussila tämän taistelun voittaa ja vie pallon maaliin, joten sieltä vielä 6 pistettä Roostersille lisää. Näin ollen 60 pistettä ottelun ensimmäiseen puoliaikaan ja jälleen Brandon Conetelle heitetty touchdown. Taas näin ja sekä Koivumäeltä että Maxim Defalcilta molemmilta heikot taklaukset. On tietysti vaikea taklattavakin, mutta monesti nämä epäonnistuneet taklaukset johtavat siihen, että pallonkantaja saattaa maalialueelle päästä. Näin ollen Brandon Connett valmiina seuraavaan lisäpisteyritykseen. Antaa siinä koodia ja sen jälkeen homma käyntiin. Lataus lähtee ja tällä kertaa Adam Connett ottaa palloa ja nyt tulee Koivumäki hyvin vastaan ja tämä ei... Nyt jäi vajaaksi. Ei riitä uusiin yrityksiin, eikä se sitten maksa sitä, että Koivumäki loukkaantuu tilanteessa. Ei, kyllä sieltä Koivumäki ihan ylös nousee. Ja oliko niin, että vielä Roostersin tehtyä tuon pisteen, niin samanaikaisesti menee ensimmäinen puoliaika loppuun juuri näin. Eli se oli oikeastaan täydellistä pelaamista sitten Roostersille tuo viimeinen 49 sekuntia. Olipas melkoinen puoliaika se. Siinä tultiin nimittäin. Nyt sitten Roosters näytti oikeastaan joka ikisellä hyökkäysvuorollaan, että millä tavalla tätä hommaa pyöritetään. Crocodiles siinä pystyy kyllä osan aikaa vähän taistelemaan ja nostamaankin sieltä mukaan, mutta lopputulos sitten jälleen tämä, eli 67 vierasjoukkueen hyväksi lukemat.